Se on pakkaspäivä. Tai ollut jo viimeisen viikon. Melko rapsakkaa pakkaset. Ollut semmoista 30-37 pakkasta. Nissani on ollut tuossa nyt pari vuorokautta parkissa. Viimeksi silloin lauantaina ajettu. Ja nyt on maanantai-päivä. Kokeillaanpa vielä, kun se lähtee liikkeelle vai onko siinä akku jäässä. Lähti se käyntiin, mutta on melko kylmä akku, kun tuolla tuo pikkuviiksi, niin ei ole tehoja käytettävissä kuin reilu 50%, vaikka akun varaus on lähelle 100. Tuo akun varaus ei kyllä pitänyt paikkansa. Muistaakseni kun ajoin tähän parkkiin lauantaina, niin se oli joku reilu 80% oli tuo akun varaus sillä hetkellä. Mutta kokeillaanpa ajattella. Piipittää. Se oli viime yönä ollut, niin katon, niin 37 oli ollut virallisella mittauspisteellä pakkasta. Aika kylmä se on. Naapuri oli koiraa ulkoiluttamassa. Komia keli, mutta tämä on vähän kankia ollut tämä autokin. Pari talviahan tämä itellä on ollut nyt ajossa. Reilu 64 000 kilometriä on nyt mittarissa. Ei tässä toistaiseksi ole mitään ongelmia ollut. On kyllä pelittänyt niin kuin pitääkin. Tyytyväinen täytyy olla autoon. Sieltä se aurinko alkaa nousemaan. Joo, akku on niin kylmä, että reikä niin ei toimi. Ei käytännössä ollenkaan. Saapa nähdä miten tässä käytiin. Luulisiko se tuo akku kuitenkin pikkusen lämpiävän kun ajaa eteenpäin. Sepä me nähdään, nyt tultiin kuitenkin tänne pääväylälle. Jatketaanpa matkaa. Vielä se liikkuu. Nyt on vajaa 20 kilometriä ajettu ja se vähän alkanut vissiin tuo akkukin lämpiämään, kun nyt on nuo käytettävissä olevat tehot jo tulla 70 pinnassa. 28 on pakkasta. 30 on tuossa ollut enimmillään. Taitaa mennä hakerekka tuossa eessä. Vie lämmingettä tuohon lämpölaitokselle, että turistit tällä tarkenee. No niin, nyt on suoritettu tämmönen pakkaspäivä arkiajotesti.
vähän semmonen raakapeli ranu alla, että auto oli tosiaan seisonut tuossa katoksessa pari vuorokautta ja jääkylmällä akulla lähdettiin liikenteeseen ja hyvinhän se toimi siitä huolimatta ja pikkuhiljaa alkoi tuo ajoakkukin lämpenemään, että huomas kun nuo tehot alkoi palautumaan, niin nyt se näyttää melkein 80 pinnaa. Mutta ei se nyt vieläkään ihan hellelämpötiloissa ole tuo akku ja sisällä näyttää nyt, että on reilu 9 astetta lämmintä. Ei ihan sortsilämpötilat, mutta eiköhän tälle kuitenkin anneta ihan hyväksytty suoritus näissä olosuhteissa.